Moi! Täällä on taas Antti. Ja mä teen 25 faktaa minusta. Eli aloitetaan. Eli mä tykkään koirista. Tai sanotaan, että mä tykkään kaikista lemmikeistä. Sanotaan näin. Eli kaikista lemmikeistä tykkään yli kaiken. Ja sitten mä rakastan elokuvia. Mä vaan kerron tässä, mistä mä tykkään. Mä en jaksa ruveta esittelemään tässä nyt mitään. Mutta siis, ja sitten mä rakastan puhelinkuoria. Mä rakastan kaikkia laukkuja. Sitten mä tykkään tuunata kaikkia asioita. Sitten mä tykkään lenkkeilystä, koulunkäynnistä. Mä tykkään Ota, tää pätkii tää video, koska tai mun pää pätkii. Mä tykkään hyvästä ruoasta. Mä tykkään hengata mun kavereitten kaa. Mä tykkään aina kun kuu vaihtuu. Mä rakastan, kun joku antaa mulle jotain lahjaa. Ja mä tykkään myös antaa ihmisille lahjoja. Sori, mä en oo kattonut kameraan taas, koska mä kuvaan iPadilla. Yes. Sitten mä tykkään mistä mä tykkään? Mä tykkään koruista. Sitten mä tykkään tästä mun hiustyylistä. Sitten mä tykkään mä tykkään kaikista asioista. Mä tykkään tästä kukaastakin. Tää on ihana. Mä osaan tekoon. Mä rakastan sitä. Ja sitten mä tykkään kun mua kehutaan. Pitää olla 25 faktaa. Mä en tiedä mikä 25 faktaa, niin mä selitän tässä mistä mä tykkään. Kun erikseen on tykkäämistä, mutta mä nyt teen 25 faktaa minusta. Eikö se on vähän sama asia? Joo, ja sitten mä voisin sanoa, että tää on huimapäivän asunto. Lökäärit jalassa. Ja sitten mä tykkään kaikista kasveista. Mä rakastan kaikkia tavaroita, mitkä näkyy tuolla ympärillä. Sitten mä rakastan vittu. Anteeksi mun kiroilu, anteeksi. Sorry. Älkää ottako musta mallia, jos mä kiroilen. Siis mä rakastan matkailua. Mä aina ootan sitä innolla, kun mä pääsen aina mun kouluunkin. Niin mä aina linkulla kulkeen. Tämmöstä. Mä rakastan niinku matkustelua. Siis mä rakastan niin kaiken. Mä rakastan. Sitten mä tykkään miesten hajuvesistä tietenkin, mutta hajuvesistä tykkään kaiken. Mä rakastan kaikkia hienoa akanoita. Mä rakastan, mulla on tälläkin hetkellä tämmöiset lakanat. Tämmössä. Sitten mä tykkään siitä, kun siis mä tykkään tehdä käsilläni asioita. Ja sitten mä voisin tässä samalla sanoa, että jos teitä kiinnostaa laittaa vaikka tähän videoon, että mistä musiikista te tykkäätte. Mä voisin muuten näyttää, mitä musiikkia mä kuuntelen. Eli mulla on tommonen
millä mä kuuntelen musiikkia, niin on tuo Spotify. Se on mun lemparisuosikki. Mä olisin täältä äkkiä tilaa sen. Äkkiä tilasin tässä, eli tykkään mä kuuntelen tommosia biisejä. Tää on kaikki tosi näkyy. Kaikkea. Kaikki mitä sinä näkyy, niin mä rakastan sen. Mä aina kuuntelen. Siksi mä halusinkin justiinsa sanoa isälle mun toiveen, että mä haluaisin tulla eli mä rakastan tehdä molisa. Mä haluaisin langattomat kuulokkeet. Ne on niin pirun kalliita. Toinen jos mä tai ai. Jumpikumpi. Se olisi pitäis tehdä joululahjapostaus. Mutta siis mä voisin tilauttaa tästä niin tää Samsung Galaxy S5 Neo. Niin mä sain tämän joululahjaksi. Tää on ollut semi-hyvä. Ja mä tykkään tästä puhelimesta. Sitten mä sain vaatteita ja suklaata. Mä kaikki suklaat syönyt. Ja mä sain tuon, mikä tuolla näkyy tuo. Mä sain sen. Tuo sinisen laatikon, mikä näkyy tuolla. Mä vilaan vähän teille sitä. Näkyykö se? Näkyy se. Eli mä rakastan siitä ja tykkään. Mutta ei mä ollut muuta. Jos tässä vaiheessa käykää tykkää videosta.